Sehän on rakkaat katselijat tiistai ja Raksapodi. Tänään keskustellaan roudasta. Raksapodi. No niin, tässäpä sitä taas sohvan päässä istuskellaan ja Merelän Mikko, tervetuloa lähetykseen. Kiitos. Sä et tällä kertaa keksinyt mitään nasevaa, niin tervetuloa kans Jarkko Nyman. No, että me ollaan asiallisia. Tästähän voisi tulla vaikka asiallinen ja asiapitoinen podcasti, jos me niin haluttaisiin. Mutta aina kun otetaan vierasesittely, niin siihenpä se sitten ropiseekin. Ei vaiskaan. Meillä on täällä asiantuntija Jari Rantamäki Finnfoamin myyntiä liiketoimintajohtaja. Aivan oikein. Aivan oikein. Näkin niin huonoksi, että mä näen omaa käsialaa tuosta mun muistiinpanosta enää. Täytyisi varmaan alkaa tekemään muistiinpanot ilman silmälaseja. Lasersilmät. Ai niin, sulla on ne. No, sulla on oikein rahaa, mulla ei. Tervetuloa. Ja sä tulit niin sanotusti laulaen sisään. Joo, se on aina vanhasta asiakkaakin tuntee, että joku taisi aikanaan sanoa, että mä oon Tango Osmo, mutta sitä mä en allekirjoita vieläkään. Eli siis laulaminen on harrastus. No näinkin voisi sanoa. Karaoke-kisoja. Ilman muuta. Ihan oikeasti. Ilman muuta. Ei enää viime aikoina, mutta nuorempana kyllä. Miten sä oot pärjännyt niissä? No sanotaan näin, että silloin kun Tekua-aikana kävin ja silloin alkoi tulla tämmöisiä niin kuin risteilyitä ja muita vastaavaa, 24 tunnin risteily 90-luvun niin kuin alkupuolella, niin siellä oli sitten aina karaoke-kisoja ja kuinka ollakaan aika usein voitin ja palkintona oli uusi risteily. Että se oli hyvinkin. Jolloin oli taas uudet kisat. Ja uudet kisat jälleen sitä eteenpäin, niin sanotaan näin, että opiskeluaikaan tämä sopi, mutta nykyiseen perhe-elämään ehkä vähän huonommin. Joo, mutta ei ole kotona karaoke-vehkeitä. Ei ole. Joo, mun vanhemmat on semmoisia niin karaoke-maestroja, että nehän kiertää myös kaiken muun karavaanarikisoja, mitä niitä nyt järjestetään, niin aina voitto kotiin, mutta siellä on karaoke-vehkeet kyllä, että vähäkään jos on juhlan tynkää, niin se kyllä, ja sanotaan näin edelleen, kun jossain vaikka liikkeellä on, niin kyllä mä yleensä lapun vielä ensimmäinen sisään, että pitää illalla. Se on tärkeää tietysti. Ammattilainen ei jonota. Se on nimenomaan näin. Meillä on aikaisemmin ollut Asso Finnfoamilta ja nyt kun me saatiin niinku uutta lihaa tänne Finnfoamilta pöytään, niin meillä on aina ensimmäiseksi kuitenkin halutaan vähän niinku haastaa, että mikä on suhde rakennusalaa ja miten on siihen nykyiseen pestiin päässyt, niin mikä Jari suhde rakennusalaa on? No joo, tämä on ehkä tämä legendaarinen suvun perintönä tullut tämäkin, eli mulla on oma isä on kirvesmies, ollut pyytänyt omaa firmaakin vetänyt aikanaan ja nyt ja edelleen puuhastelee 75 ukko ja edelleen tekee kaikennäköistä remonttia ja muuta. Ja vaimon isä on sitten rakennusarkkitehti ja sitten molempien niin puolisonen oma isät on muurareita. Et mennään sitten sinällään eteenpäin ja kuinka ollakaan, niin nykyisen vaimoni tapasin sitten Tekussa aikana 90-luvulla ja ollaan sitten rakennuspuolella käyty opinnot ja siellä tavattu ja sieltä sitten lähdetty eteenpäin ja 90-luvun lama totta kai koetteli aika lailla, valmistui Tekusta 94 ja silloin piti lähteä työmaille, mutta kyllä ne työmaat oli sitten aika vähissä. Että se 30 vuotta sitten oli ehkä vielä tiukempi aika kuin nyt tässä viime aikoina on niin koettu ja siitä sitten ehkä innostui enemmän kaupallisesta puolesta ja menin sitten niin kuin kipsilevypuolelle ja näin sitä hetken aikaa ja siirryin sitten noiden pehmeiden eristeiden pariin, eli olin Barokilla pitkään siinä ja siitä sitten pienen hypyn jälkeen rakennusliikkeen vetohommia, tehtiin väliseiniä, alakattuja, julkisivuja ja vedin sitä 4-5 vuotta ja sitten palasin taas vähän levymaailmaan ja nyt sitten viimeisin käänne oli tämä 4 vuotta sitten tähän Finnfoamille ja aikana omistajien kanssa ollut paljon juttua Finnfoamin omistajien kanssa, että joskus voisi olla vaikka samassakin talossa töissä ja jotenkin 4 vuotta sitten tuntui, mä soitin ihan itse ja kerroin, että jos halutaan olla, niin nyt se pikkuhiljaa kannattaa aloittaa se yhdessäolo, että tässä loppuu tämä työikä jossain vaiheessa ja sillä tiellä nyt ollut jo 4 vuotta ja vastaan Suomen myynnistä tällä hetkellä Finnfoamilla ja myös Styroplast, eli Styroplastihan on sitten Finnfoamin täystytäryhtiö ja sillä tehdään sitä perinteistä styroksia eli valkoista epsiä.
Joo, toi on kyllä, sulla on aika laaja kuitenkin genre, sä oot ollut eri niinku valmistajilla ja tolleen, mutta onhan siitä tuossa sunkin pestissä aika paljon hyötyä, kun asiakkaallekin pitää pystyä perustelemaan asioita, eikä tarvitse niinku summamutikas keksiä, että minkä takia tämä on niin näin noin, kun säkin oot ollut siellä niinku eri pesteissä, niin sä oot myös käytännössä nähnyt, että miten ne eri vaihtoehdot toimii. Että se on siinä mielessä aika kuitenkin harvinaista tänä päivänä. Että ja arvokasta tietysti niin, työn tekemisen kannalta. Kyllä, ja sanotaan näin, että ehkä se kustannustietoisuus on ehkä sitä hyvää, mitä oppi silloin rakennusliikepuolella. Että laskettiin urakoita ja tehtiin niitä ja mielellään vielä niin, että niissä jäisi sinne vähän niin kuin nenäpinnan päälle, niin sitä kustannusajattelua ehkä edelleenkin osaa vähän paremmin ajatella kuin ihan perusmyyntijantteri, näin voisi sanoa. Jouduiko koskaan pyörittää laastimyllyä isällesi? On on ihan. Ja sanotaan näin, että vielä, taisi olla silloin armeijassa vielä ei, kun oli vielä myöhäisempikin seuraava rakennusvaihe faijalla, kun hän sanoi, että ei me mitään betoniautoja tarvita. Vuosi oli 2000, niin tehtiin ihan vielä myllyllä, valettiin niin kuin lattian niin kuin alapohjakin ja taisi olla joku 144 ja muuta. Ja 2 äijää myllyllä ja faija itse kärräsi ja taisi vielä tasoittaakin. Vähän samoja kokemuksia itsellä kanssa tästä muurarin poikana, mutta se on hyvä. Mutta tämä on niinku mielenkiintoista. Meillä kaikki, ketä tulee niinku jaksoihin vieraaksi, niin on tullut suvuperintönä. Mä sitten istun täällä penkillä silleen, että suvussa ei ole ketään rakennusalaa. Niin, joku se täytyy aloittaa. Kyllä. Katsotaan, jatkuuko se voi, että jäät ainoaksi. Mutta kai sekin on sitten ihan ok nykyään. Meillä oli aiheena routa. Ja routahan on olennainen osa suomalaista rakentamista tietysti, että sen huomioon ottaminen. Ja että se routa otetaan huomioon, se vaatii tietysti eristämistä ja ymmärrys siihen, että mihin kaikkeen routa vaikuttaa ja millä tavalla, niin tästä me otetaan tässä jaksossa sitten tyhjentävästi selvää, mutta lähdetään ihan perusteesta, jos siellä joku miettii oman talon rakentamista, niin lähdetään siitä, että mitä se routa on. Niin, ei muuta oikeastaan. Jos routaa mietitään, niin kaikki muistaa aina, että routa ajaa porsaan kotiin, niin se on varmaan yleisin juttu. Mutta mitähän sekin tarkoittaa? Niin, en tiedä oikeastaan, mutta ehkä se on siitä, että kun se talven kylmät tulee, niin pikkuhiljaa niin porsaskin palaa kotiin. No routa sinällään on niin kuin maassa olevan veden jäätymistä. Eli vettähän tuonne maahan niin kuin aina hakeutuu, varsinkin nyt tällaisina talvina, kun ei luntakaan tai etelässä paljon ole. Ja sitten se alkaa se vesi siellä maan sisällä niin kuin jäätymään, kun tulee pakkaskausi. Ja sitten tavallaan se huokoset enää mahdu olemaan siellä niin se lähtee vähän niin kuin turpoamaan, vähän niin kuin taikina. Sitten se maa ja sitten se rupeaa nostamaan sitä maata ja siitä sitten alkaa tulee niin kuin erilaisia liikkeitä, jotka niin kuin maata siirtelee ja aika usein niin kuin tämmöiset ei-toivotut liikkeet on sitten haitallisia. Ja sitten roudassa, no toihan se, niin kun, että se jäätyy ja sitä kautta niin kun liikuttaa maata, mutta sehän myös isosti vaikuttaa se, että minkälainen se pintamaa on. Et mitä tuossa, niin kun, totta kai niitä Suomessakin tämmöisiä eri maaperä tyyppejä on tuhottomasti siis, ja sitten erilaisia variaatioita, että mitkä ne niinku karkeimmat pääpointit on siitä, että mitkä on huonommasta päästä ja mitkä parhaimmasta päästä. Ja. Kyllä se valitettavasti nämä niinku nykyiset tontit on kaikki niistä huonommasta päästä, että joudutaan niinku savelle aika usein niinku rakentamaan ja ne on nyt sit tietysti niinku routimisen kannalta kaiken hankalampia ja sitten mennään totta kai tuonne niinku moreeniin siihen toiseen reunaan ja tietysti tuossa jonkun kanssa, jos aikanaan puhuttiinkin, niin kaiken paras on tietysti tuollainen kalliotontti, niin eihän siinä mitään. Sillä ei ole huolta huomisesta, kun ei ole huolta roudasta. Mutta monta muuta asiaa tulee sitten kallioon. No toki näin. Myös huomioon otettavaksi. Onko routa eristäminen sitten ollut, missä vaiheessa se on tajuttu, että tämä meidän mökki notkahtaa aina, että tämä varmaan johtuu siitä, kun tämä on niin kylmä. Minkälaista historiaa niin routa eristämisellä on Suomessa? Onko siitä mitään havaintoa? No en ihan tarkalleen osaa sanoa, mutta jos miettii, niin kyllä niin kun
lähdetty niin kuin sokkelin ulkopuolisia eristyksiä tällaisia, niin kyllä niin kuin sieltä 70-luvulta on vahvasti lähdetty tekemään. Et totta kai rakentamisen tapakin muuttuu aika paljon silloin siinä vaiheessa. Alettiin tekemään niin kuin pientaloja enemmän muitakin kuin niitä perinteisiä rintamamiestaloja, niin näkisin, että sieltä se on lähtenyt 70-luvun puolelta routaeristiminen liikkeelle. Ja yksi, mikä vaikuttaa isosti myös siihen, että meillä rakentaminen muutenkin muuttunut, että niin kuin oikein tämmöinen perinteinen rakenne, sehän tehtiin aina, katsottiin tonttipaikakin, että toi on tontin korkein kohta, että rakennettiin sinne, ja sitten jos perusperiaate, että kuinka paljon maaperässä on kosteutta, niin sillä harjanteen päällä niin on aika paljon vähemmän kuin siellä montussa tai pellolla. Kyllä. Se on harmi nykypäivänä, ei voi ostaa niitä 50 000 neliön tontteja ja valita sitä niin. parasta paikkaa. Mut sitä kautta se routaeristäminen on kyllä niinku muuttunut, että eihän se hirveästi roudi, jos löydät sen kalliopaikan ja sieltä pienen kukkulan päältä, niin ei ole semmoista niinku routaongelmaa varsinaisesti. Kyllä. Tänä päivänä, ja luonnonkivien päälle rakennat sitten perusta. Niin. Kyllä. Ja tosiaan niitä aika paljon sitä vielä tällaista niin kuin pintavesien johtamista ja kaikkea muuta, niistä kannattaa tietysti miettiä siinä vaiheessa, kun rakennetaan, että se vesi ei jäisi makaamaan sitten sinne perustusten viereen, eikä tietenkään myöskään talon alapuolelle, vaan niin kuin vedet johtuu sinne talon ulkopuolelle, ei ole sitä aiheuttamassa sitä niin kuin routamisen vaaraa. Lähdetään nyt sitten, mennään tähän itse rakentamiseen ja sitten sitä, että mitä se rakentamisessa routaeristäminen tarkoittaa. Jos otetaan vaikka esimerkiksi Mikon talo, jos tehdään siis omakotitalo ja siihen tulee sokkeli, niin mitä se tarkoittaa se rakentaminen, routaeristäminen rakentamisessa? No jos lähdetään sieltä alhaalta niin kuin liikkeelle totta kai, niin tällä hetkellä sanotaan anturan alle suositellaan jo käytettäväksi niin kuin XPS-eristeenä. Ja tämä on vaatimuksena ollut tuolla nyt niin kuin Oulun korkeudella tällä hetkellä. Ja pikkuhiljaa etelässäkin on alettu laittamaan, että sulla on siellä anturan alla sitten valmiina jo eriste. Ja sitten kun lähdetään routaeristettä taas miettimään sit lisää eteenpäin, tämä lähinnä nyt on siinä, että se antura liiku, että sitä se anturan niin kuin haitalliset liikkeet ja taas toisaalta, ettei niin kuin tule taas kylmää maasta sitten taas niin kuin kylmetys se sokkeli eikä anturan rakenne on se, että laitetaan anturan alle eriste, mutta sitten kun lähdetään seinälinjoja, niin seinälinjoille siellä laitetaan eristettä, routaeristettä ja sitten ne nurkat on aina totta kai se hankalin paikka, niin nurkille sitten yleensä laitetaan sinne 1,5 metrin niin kuin eristekaistalle ja sitten kun mennään vähän ylemmäs Suomeen, niin siellä voi olla 2 metriä ja sitten kun mennään ihan tuonne pohjoiseen Lappiin, niin se voi olla niinkin, että siellä on 2,5 metriä sitten niin kuin eristettä niissä nurkka-alueilla. Tässä vaiheessa täytyy sanoa, siis kun sanoit tuossa XPOnkin, niin että nyt kun olet Finfoamilta tietysti vieras, niin puhutaan sulkepurisetusta polystyreenistä. Juuri näin. Ja meillä on aikaisemmilla kaudella jakso nimeltä Mitä on Finfoami? Niin tässä vaiheessa voi, jos jää niin kovasti mietityttää, niin voi kelata sinne päin ja kuunnella se jakso, niin sitten pureudutaan niin tarkemmin tähän itse materiaaliin. Mutta jatketaan tästä. Mutta tuossa kun käytiin sitä, että se mitoitus myöskin, just tämä 1,5 vai 2 metriä vai 2,5 metriä, niin sehän on sieltä niinku sokkeli vai antura niinku sisäpinnasta niinku mitattuna. Anturan sisäpinnasta mitattuna. Joo. Et siitä kuitenkin sitten tulee jonkin verran sinne eteenpäin. Mullakin tuossa oman talon kohdalla, oliko se nyt metri vai metri 20 käytännössä tuli. Sitten siihen, niissä kuvissa oli 100 EPS, mutta se, että ja puhutaan PK Vantaan niin alueelta, mutta oli siinä myöskin sisäpuolella sitten myöskin samalla tavalla piirretty sinne 100 millinen eriste sitten taas niin kuin rossipohjan toiselle puolelle sokkeliin. Eli siis koko se talon sisäpohja? Ei, kun samalla tavalla tuommoinen yksi niin kuin linja. Se lähtee siitä, että sun niin kuin anturan linjan niin kuin sisäpuolelta pitää olla X määrä ja sitten osa ulottuu niin kuin ulkopuolelle. Että sisäpuolella on aina niin kuin pienempi määrä ja ulkopuolella niin kuin isompi määrä. Ja se mitoitus on niin, että jos
tai Antura yleensä on se 600, niin käytännössä niin, että jos se on koko leveys on se 1,5 metriä, niin sitten jää nyt mitä vähän toista metriä ulkopuolelle ja vähän sisäpuolelle. Ja sanotaan, että eriste sinällään on sitten EPSiä tai XPS on kuitenkin sen verran edullista, että se niin kuin jälkikäteen niin kuin korjaaminen verrattuna siitä, että jos sä laitat sinne sisäpuolelle, niin kuin sunkin tapauksessa vähän eristettä, niin kannattaa varmasti tehdä, ettei se roudis sitten ja sen jälkikäteen korjaaminen tosiaan on kallista. Niin ja haastavaa, että kyllä sinne alapohjaan siellä mulla on 600 x 600 luukku sinne. Mistä sukelletaan terassi alle aluksi ja sitten sieltä 600 luukusta sinne talon alle, niin okei, rossipohja teoriassa pystyy jotain tehdäkin siellä jollain kenttälapiolla sitten, mutta se, että todellisuus on siinä, että eihän niitä jälkeenpäin aika harva lähtee vaihtamaan, ellei sitten tehdä esimerkiksi tuommoista salaojaremonttia taloa, niin nehän on tänä päivänä se, missä sitten routaeristys oli siellä semmoinen tai ei, niin menee kuitenkin uusiksi. Kyllä, ja silloin se yleensä tehdään ja kannattaakin tehdä, koska maa kuitenkin avataan aina sokkelin kupeesta. Miten sitten, kun ollaan nyt päästy tämä Antura saanut hoidettua, ja sitten jos sulla on vaikka maavarainen laatta tulee taloon, niin sitten laitetaan eristettä myöskin sinne talon sisäpuolelle. Joo, se on nykypäivänä nyt, että puhutaan tästä EPS:stä, niin yleensä nyt tehdään kuitenkin nämä niin kuin maavaraisten lattioiden niin kuin eristäminen, ja siinä on tiukentunut nyt ihan nämä viime vuonna, ei vaan toissa vuonna, 2023 tuli viimeiset trillin ohjeet, ja siinä pitää ottaa tämän eristeen lämmönjohtavuus mitata sillä ajatuksella, että se joutuu kastumaan kuitenkin jossain vaiheessa, se vettyy. Ja se tarkoitti nyt sitä, että tällä hetkellä, niin kun, jos mennään nykynormien mukaan, niin pientalossa pitäisi olla maavaraisen laatan alla 250 milliä joko valkoista eristettä, tai sitten meillä on tämmöinen harmaa eriste, joka on lämmönjohtavuudeltaan parempi, nimeltään Pro-lattia, niin sitä riittää 200 milliä. Ja jos mietitään parikymmentä vuotta sitten, niin taisi olla aika yleistä, että sitä oli joku 100 milliä siellä lattian alla ja nurkille saatettiin laittaa 150 tai jopa niin, että oli 50 ja 100 reunoilla, että aika paljon sinne uutta tavaraa laitetaan nykypäivänä. Se erottaa noista vanhoista taloista, kun menee katsoa sokkeleita, niin kuinka paljon siellä on halkeamia verrattuna niin kuin tämän päivän niin kuin rakenteisiin. Kyllä. Ja se tosiaan se perusmuurin niin kuin eristäminen ja muuta, niin se on aina tärkeää. Että yhdellä tutulla on just semmoinen sokkelirakenne, että se halkeilee sitten säännöllisin väliajoin. Että olen hänelle sanonut, että olisi ollut hyvä laittaa varmaan kokonaan semmoinen perusmuorin sisäpuolelle eristys, niin ei tarvitsisi joka kesä korjailla, mutta tätä tämä on. No nyt ollaan sitten päästy tähän Anturasta eteenpäin, niin sitten taloa eristetään myöskin sitten ulkoapäin. Pinnempaa, niin sanotusti. Kyllä. Miksi näin tehdään? No se on tosiaan se, että saadaan sitten pysymään sokkelirakenteet niin kuin kuivana ja niin, ettei se routa pääse menemään sitten sinne maan alle ja pääse jäädyttämään sitten maata ja tavallaan liikuttelemaan perustuksia, niin perustukset pysyy sillä paikalla, mitä ne on haluttu. Ja kuinka pitkälle se pitää tehdä sitten sokkelista ulospäin? No se on nyt vähän riippuen siitä, että tosiaan missä päin Suomea rakennetaan, mutta se on se metri niin kuin seinälinjoilla ja reunoilla sitten 1,5, ja sitten kun mennään vähän ylemmäs Suomen, niin aina tulee vähän lisää. Joo, mutta eristeen paksuus? On 100, eli 50-50 on aika yleinen. Joo. Ja sitten näissä yksi, mikä on itselläkin tullut vastaan, kun routa ei myöskään katso sitä, että mitä siinä on materiaalia päällä, siis siinä mielessä, että omassa talossa mulla on asfaltti siinä pihalla, 174 asfalttia, ja voisi siinä mielessä kuvitella, että eihän se nyt niin kuin roudi. No joo, se asfaltti on pysynyt sinänsä ehjänä, mutta mulla on yksi semmoinen iso ongelma, joka vähän niin kuin hävettää sanoa jälkeenpäin, kun mulla se, ketä tuli asfalttia tekemään, että he tekee pinnat siitä aina, niin kysy vielä, että laitetaanko siihen eriste, että XPS sen pohjalle, että vaikka 5 senttinen kautta alta. No mä kysyin, että onko siitä hyötyä, että eihän se niin pääse sitten routa ei nyt hirveästi vaikuta, että joo, no eihän siitä nyt silleen mitään hyötyä ole. Että no, okei, mennään sillä, mutta se niin kuin, mulla on kaivo siellä. Ja se on niinku semmoinen uima-allas. Mulla on aika jyrkät kaadot siellä.
erinäköisten syiden takia, kun siellä oli tontin muodot, sun muut vastaavat oli silloin haastavat ja ei saanut missään nimessä ohjata jalkakäytävällä tai sinne tielle päin sitä, niin tuli aika jyrkät kaadot siihen, niin mulla on parhaimmillaan siinä 0,5 metriä vettä. Et niin kuin jos sä tuu autoille sopivasti siinä kaivon kohdalla, niin sulla on normaali henkilöautossa on vesi sisällä keväällä. Et se on niinku, kun se aivan totaalisen tukkoon se mun kaivo, niin sitten HSY-verkkoon on mennyt aika paljon suolaa. Et kun sitä on yritetty sulatella erinäköisiä keinoja ja lämmityskaapeleita, niin nyt jos saisi peruuttaa ajansa taaksepäin, niin se, että olisiko 174 ollut järkevää välttämättä laittaa tässä tapauksessa eristettä sinne. Roudan takia ei, mutta sen takia, että se kaivo ei jäätyisi niin herkästi, niin ainakin sinne kaivoympäristölle olisi laittanut se joitain 10 neliöjä, niin kyllä olisi säästänyt itseltä semmoinen vähintään 100 tuntia tällä hetkellä niin kuin omasta elämästäni siihen niin kuin kaivoputsaamiseen ja tyhjentämiseen sen pihan vedestä. Ja totta kai vielä semmoinen aika usein myös esteettinen asia on, että sä voit laittaa niin kuin pihakiviä, ostat kalliitakin pihakiviä ja muita ja jätät vaikka sitten sen eristeen laittamatta sieltä alapuolelta ja sitten sulla on semmoinen uusi hieno sähköauto, joka painaa sen 2500-3000 kiloa, niin siinä alkaa olla sitten semmoiset selvät jäljet, missä sitä autoa aina pihat, että pidät paikalla, että renkaat painaa siihen kivetykseen jäljen ja sekin oltaisiin voitu estää sille, että siellä olisi sitten kunnon eriste pohjalla ja kunnon kantava murske välissä, niin se tasaisi sitä kuormaa. Eli toisin sanoen tästä nyt päästiin myöskin tähän piharakentamiseen, eli sitten kun on talousauto eristettyä, että se on niin kuin turvassa ja sitten voi tehdä merelät jättää eristeet sitten siitä autotallieesta pois. Eikö sun jos kannattanut samalla laittaa se, kun sulla oli autotalli ja talous vierekkäin ja sitten se samalla kun kaivaa siihen, kuitenkin eihän se olisi ollut 5 metrin matka, niin on sitten samalla kaivannut siihen niin eristeet siis, pihaa. Joo, ja ei, kyllähän siinä molemmissa autotallissa on omat rautaeristeet ja pohjat eristetty ja niin päin pois. Ei siinä nyt, kun harvemmin noihin parkkipaikat, kun ne yleensä menee jo se pari vuotta sitten taloissa, että ne annetaan niin sanotusti painoa, joka on ihan hyvä tapa. Niitä ei kannata tehdä ihan samana vuotena, kun rakentaa taloa, että kun tulee just sitä painomaa ja se maa vielä elää siinä kuitenkin, niin sitten parin vuoden jälkeen sitten yleensä pintamaa siitä säädetään ja sitten tehdään tarvittavat just se kaadokorjaukset, mutta olisi se ollut fiksua laittaa se pikku eriste. Mutta se, että tuommoinen iso parkkipaikka, jolla niinku, se on enemmänkin, että siinä voi potkia palloja, voi säilyttää peräkärryä ja tämmöistä, niin niihin se nyt sinänsä ei vaikuta, mutta niihin auton renkaiden kohdille ei olisi ollut yhtään huono. Mullakin toi sprinteri painaa se 3,5 tonnia ja sitten jos siinä on oikein kunnolla tavaraa päällä, niin se 4,5 tonnia tulee sitten painoksi. Niin kyllä se sitten pitkällä tähtäimellä jättää siihen jäljet ja sitten toi, kun vesiputket menee myöskin siitä kaivosta taas sitten niin kuin eteenpäin, niin olisi se, kun se kaivo jäätyy, niin sitä kautta se pääsee jää sitten menemään sinne vesiputkissa eteenpäin, niin se ei vaan yksistään riitä mulla, että mä sulatan sen kaivo, vaan sitten mä tungen sieltä sitä lämmityskaapelia sitten taas eteenpäin. Että Eli siis muutakin kannattaa eristää kuin pelkästään taloja tai asuintalo. Eli varsinkin nyt kun tulee tämä uusi höllennys rakentamislakiin, niin voi näitä pihamökkiä rakennella sinne sun tänne. niin, Kyllä. Tai vaikka jos ajattelee terassia, jos sä tiedät rakennusvaiheesta, sulle tulee iso terassi siihen eteen, niin sen alle kannattaa ehkä laittaa, ja riippuen tietysti millä se aikoo perustaa sen terassin, mutta todennäköisesti kestää hepposemmilla perusteilla. Kyllä, ja sanotaan näin, että vaikka teet terassia, niin meillä on Finfoamilla valmiina tämmöisiä pilarimuottejakin, jossa on niin kuin eriste valmiina, että ei sun tarvitse alkaa erikseen vanerista enää niin kuin mitään askartelemaan mitään niin kuin laatikoita, vaan sulla on valmis eristepaketti, joka jää sitten sinne maan alle, ja sitten se terassikin pysyy paremmin paikallaan. Ja otit hyvin esille nämä uuden rakentamislain myötä nyt, kun aletaan tekemään näitä kevytrakenteisia kaiken näköisiä pihamökkejä ja muita, niin niitähän näkee aika paljon tuolla nykyisin, että on leikkimökit varsinkin, niin ne on vinksillaan joka suuntaan ja muuta, ja nyt mennään kuitenkin siihen, että sä voit tehdä sen 34kin, niin se on jo aika iso rakennus, niin
kyllä siinäkin kannattaa miettiä se eristäminen niin, että se tehdään koko sen alueelle, sen pienen piharakennuksen kuitenkin alueelle. Se 34 on sinällään niin kuin pieni alue, vaikka siinä nyt sitten reuna-alueelle tulisi metrin lisää, että vaikka olisi 44, niin et mieluummin, että se tehdään kerralla kunnolla, että sitä aina lähtee muuttamaan. Ja huomioidaan toki vielä, että niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, että missä päin Suomeen rakennetaan, että etelässä vähän vähemmän eristettä riittää, että sitten keskisessä Suomessa vähän enemmän ja pohjoisessa vielä vähän enemmän. Onko sulla, totta kai siellä kuuntelijat tällä hetkellä miettiä, että mikä on vähemmän, mikä on enemmän, onko siinä jotain karkeita nyrkkisääntöä, että minkälaisilla määrillä niin kuin XPS voidaan päästä sitten, niin kuin mikä on hyvä määrä ja missäkin? No näissä kevytrakenteisissa käytetään tällaista niin kuin mitoitusta, eli kerran niin kuin 10 tai 20 vuodessa niin kuin mahdollisesti oleva pakkasvaihe. Ja se mitoitetaan sen mukaan. No, sitten isoissa rakennuksissa, eli omakotitalot muut vastaavat, niin se on semmoinen mitoitus kuin F50, eli kerran 50 vuodessa tapahtuva niin kuin pakkaskäyttäytyminen. Ja tämmöinen piharakennus nyt, niin voisi karkeasti sanoa niin, että Etelä-Suomessa, Uudellamaalla 70 milliä on hyvä eristemäärä XPS. Ja sitten kun mennään tuohon Oulun korkeudelle, niin saa olla 140, ja sitten mennään ihan tuonne ihan Ylä-Suomeen, Utsiolle, Ivaloon, niin saisi olla sitten jo 200 milliä. Eli tällainen nopeasti voisi ajattaa kerrannaisia, että 70, 140 ja 210, niin näin niin kuin nyrkkisääntönä. Joo, että sitä, ja just niin kuin sanoit, että tuo siitä rakenteesta aina se niin kuin puoli metrin vielä ylitte ja sen niin kuin alueen eristää, että ei paljon auta, että se on suoraan vaan talon kohdalla, jos sivut pääsee jäätymään. Miten sä tukehdut ilman täällä? Tukehdu omaan nerouteeni, kun mä oivallan jotakin. Niin, no ei mitään. Mites toi ilmastonmuutos tietysti vaikuttaa myöskin rakentamiseen monella tavalla ja tuo haasteita. Ja varsinkin täällä etelässähän on, kuten tänäkin talvena, niin vettä satelee. Niin routaeristämistä kuitenkin pitää jatkaa. Vai, koska pitää ottaa huomioon tämä 50 vuoden arvio, että kyllä se saattaa vielä jäätyä. Miten muualla maailmassa, esimerkiksi Etelä-Euroopassa, missä nyt ei varsinaisesti pakkasia ole, niin harrastetaanko siellä tämmöistä ikään kuin perustusten eristämistä ollenkaan vai? Ei, kyllä siellä annetaan olla, että siellä se pakkane siellä ei maaperä pääse jäätymään. Että keskilämpötila on kuitenkin aina niin paljon sitten yli nollan, että se perusmaa ei pääse jäätymään. Mutta sanotaan näin, että tietysti tällaisena talvena kun nyt on, niin joku voisi ajatella, että ei nyt enää routaeristettä tarvita, kun ei enää talveakaan ole, mutta tämähän se kaiken petollisin onkin, kun meillä ei ole lunta suojaamassa sitten maata ollenkaan. Että se lumihan on hyvä niin kuin routaeriste sinällään, että nyt se pääsee se vesi kaikki painumaan tuonne maahan, ja sitten kun tulee vettä ja sitten sen jälkeen tulee pakkasta, niin sitten se routa lähtee äkkiä niin kuin menemään syvemmälle ja tulee vaan entistä enemmän routaa. Miten muussa rakentamisessa kuin omakotitalo- tai piharakentamisessa, niin mitä routa eristetään? Tiet, junaradat? Tiet, junaradat, joo. Aika hyvä esimerkki. Meillä on tuossa Tampereelle rakennettiin iso ratikkahanke vähän aika sitten ja tosiaan siellä käytettiin koko matkalta, niin kun eristettiin. Yritettiin välttää massavaihtoa mahdollisimman paljon. Totta kai kun hankalissa paikoissa niin kun rakennetaan keskellä kaupunkia. Ja se eristettiin kauttaalta ja silloin on tullut kyllä hyvää palautetta. Että siellä on kiskot pysynyt paikallaan ja ratikat on pystynyt niin kun liikkumaan hyvin. Se, mikä aika usein unohdetaan, on tietysti myös tämmöisen kuuran liukkauden niin kun torjuminen. Eli totta kai sillä, jos sulla on eriste siellä maan alla, niin estetään sitä, ettei se niinku kuura liukastu se tie ja ei tule tämmöisiä paikkoja, missä tulisi niinku kolareita ja tieltä suistumisia paljon, että sitäkin voidaan vaikuttaa. No sitten on tietysti tänä vuonna erityisesti ja viime vuonna keskusteltu tämmöistä urheilukenttien niin kuin eristämisestä, eli siitäkin on aika huonoja esimerkkejä tuolla. Taitaa olla tuolla Vantaallakin yksi juoksurata siellä Hakunilan suunnalla. Niin sitä ei ole oikein juostu, kun se on vähän kuin perunapelto, niin unohtuu ne eristeet laittaa kunnolla sieltä. Ja sitten on tuolla lentokenttäkin, meillä on yksi tuolla
Enontekiössä. Siellä on niin kuin, eristeissä vähän säästettiin ja se asfaltin pinta on niin kuin mosaikkia nyt tällä hetkellä ja siellä ei voida NATO-harjoituksia eikä mitään muitakaan nyt hyödyntää sen kentän osalta. Et pieni säästö, iso vaiva, voisi näin sanoa. Ja sitten kun lähdetään korjaamaan, niin sitten maksat 2 kertaa sitä koko projektista. Kyllä. Tuommoinenkin asfaltti, niin se on aika tyylistä vetää auki. Kyllä. Ja se, mikä tässä on vielä ollut kanssa ehkä uutta nyt, niin tämmöistä, niin mikä on ollut Finnfoamille ehkä lähelläkin tämmöinen hiihdon tukeminen ja muuta, niin tällaisia rullahiihtoratoja on jonkun verran projekteja nyt Suomeen on tehty ja on tulossa, että halutaan, että olisi niin kuin mahdollisuus ihmisillä hiihtää myös niinäkin talvina, kun vähän vähemmän on lunta ja on käytetty sitten niin kuin eristeenä tämmöistä meidän infralevyä siellä maan alla, niin on todettu, että sitten niissä, missä tämä levy on alla, niin se lumi säilyy paljon paremmin sit siinä asfaltin päällä kuin se, että se olisi täysin eristämätön niin kuin rullahiihtorata. Okei. Mites, kun sä puhuit tästä massanvaihdosta, niin onko se on jollain tavalla kuitenkin niin kuin avainasemassa siihen taisteluun routaa vastaan, niin miten sä käytännössä sillä niin kuin tarkoitat, että massanvaihdossa säästettiin tuossa aikaisemmin? No joo, se on jossakin kohtaa on vaan niin sitten, että ei pystytä niin kuin eristeellä hoitamaan, että se on pakko vaihtaa niin kuin massat sitten, että ei on niin huono maaperä, että ei niin kuin eriste ei tee autuaaksi siinä kohtaa ja silloin se on järkevää tehdä niin kuin massanvaihtoa ja toki se massanvaihto on sitten on kalliimpaa, työläämpää ja ympäristökin kannalta totta kai vähän niin kuin huonompi asia. Päästöjä tietenkin tulee. Päästöjä tulee. Miten se, no omakotitaloissa tietenkin siellä aina vaihdetaan vähän kuitenkin massaa, mutta olisiko se mahdollista, jos se pohja nyt sanotaan, että omakotitalo rakentaisi ilman, että siellä vaihtaisi massaa, onko se mahdollista sitten vaan laittaa entistä enemmän niin kuin eristettä, että saada sitä kautta se routiminen? No jos sattuisi olemaan, niin puhuttiin aikaisemmin näistä hyviä maita vielä käytössä, niin silloin se ehkä olisi, mutta kyllä se vaan alkaa olemaan, että nämä on niin haastavia nämä nykytontit ja sitten melkein paalutettaviakin alkaa olla järjestää jo kaikki, että pelkällä eristellä harvoin niin voidaan asiaa hoitaa muuta kuin sitten näiden kevytrakenteisten osalta, mitä tuossa puhuttiin aikaisemmin. Ja pakko sanoa tuosta näistä kevytrakenteista, niin me ollaan myös yhdelle tämmöiselle paljon toimittajalle tehty jonkin verran, ollaan tehty betoniperustuksia ja sitten XPS-perustuksia, niin niiden ihan virallisissa ohjeissa kevyin asennustapa on siihen, että mikäli ei mitään massaa vaiha tai tee niinku, että haluaa vaan saada siihen paljon pihaa, niin on se, että siihen tulee 10-senttinen Finnfoami XPS, joka tulee vähintään se 0,5 metriä ylitten reunoista sen niinku paljon alueelta, sitten se tiputetaan siihen. Mäkin piti ihan soittaa sille perään, että onko tämä niinku perustus. Se jakaa painoja ja estää, ettei se routa pääse sieltä ja pitää paremmin sen lämpöisenä. Ne on niinku katsonut, että se on riittävän. Tällä tavalla meillä on sitten ollut, kun on ollut isompia terasseja ja siihen haluttu sitten paljon, niin että on paljon käytetty tätä, että on tullut sepelin päälle ja on moreenin päälle, että ei ole ne asiakkaat ainakaan soitellut. Onko siinä ollut mitoitusperusteena sitten riittävän määrä vettä ja 800 kilosta miestä siinä palvelussa? Niin. Mutta tosiaan se, että kyllä tuommoiset kevyt kestää, jos se laitetaan, niin aivan varmasti ihan, jos on hyvä maaperä alla ja pieni vielä niin kuin tehdään pieni murskapeti sinne ja suodatinkangas alle, niin yllättävänkin paljon kestää. Ja sitten myöskin se, että kun sitä ei tehdä ihan niin kuin 50 vuoden periodilla, että se kuitenkin tuommoinen kevyt on siinä mielessä, että on moni projekteja myöskin ollut, että asiakas on myynyt sen ja halutaan se paljon mukaan seuraavaa kämppää. Tai varsinkin porealtaat. Niissä tahtoo olla, että ne on sen verran kalliita, että niissä ei oikein saa enää myydä se hintaa takaisin. Suomessa pihaporealas kuulostaa kyllä vähän turhakkeelta. Niin kuin on paljonkin, mä en tykkää itse niistä yhtään. Se jakaa vähän se on vähän sellainen, että menkö tuonne muuten rintakarvojen sekkaan.
lillumaan. Että yleensä se tietysti joku mietoväkijuoma liittyy, on vähän alentanut sitä kynnystä. Mutta tuossa kanssa tuli esille tämä lumi, niin ennen vanhaa harrastettiin myös routaeristyksessä sitä, kun lunta tuli, niin kasattiin sitä vaan niinku sokkeleita vasten. Olisiko se edelleen tänä päivänä siltäkin toimiva vai? No kyllä se varmasti on, mutta tietysti se, että sitten taas muille rakenteille, siellä julkisivun rakenteille, jos sulla on vaikka tiiltä siinä tai jotain muuta, niin ehkä tulee isompi haitta sitten siitä, mutta periaatehan oli ihan hyvä. Ja lämmöeristeenä sitä tietysti käytettiin myöskin, että saatiin vuotavat nurkat vähän ehkä tuulta pitävämmiksi. Muista itsekin joskus on lapioinut. Ja keväällä lapioitiin taas poispäin. No sitä en muista. Joo. Silloin on ollut muita harrastuksia. Sehän edelleenhän tuolla pyörii netissä näitä kuvia, kun joku laittaa, että nyt tuli lunta, että kannattaa nostaa seinää vasten. Ja kyllä mä vähän sitä miettisin, että jos nyt joku haluaa nostaa vasten, niin vaan siihen sokkeliin vasten, että ei missään nimessä ylöspäin. Joo, sanotaan, että jos mennään julkisivuun ruvetaan lumella peittelemään, niin alkaa olla isommat vauriot sitten jo vaarassa tulla. Tuosta vielä pihakansi rakentamisesta, että siihenkin kannattaa sitten huomioida, että jos sulla on se 3000 kiloinen sähköauto siellä, niin sitten on tietysti varmaan jotain eri paksuuksia siihen, että eristeeseen, että se kantaa ne autot. Että sen ei välttämättä ole se 5-senttinen levy kaikista paras. Joo, ja sitten tietysti näitä levyjä on puristuslujuudeltaan eri niin kuin lujuusia, että normaali rautakauppatavarahan on semmoinen 300 kilopaskalia neliölle kestävä, mutta sitten on aina 700 niin kuin asti olevia tuotteita, että jos on raskaasti liikennöityjä pihoja ja muita, niin totta kai pitää käyttää sitten vähän myös niin kuin stydimpää niin kuin eristettä. Ja se maa-aines pitää sen ne levyt paikallaan, että niitä ei tarvitse kiinnitellä tai saumailla. Ei. Joo. Mikä se on XPS? Sä toi sitten, kun sanoit, että 400-700, niin mikä se XPS on se kyky? Tai niin kuin, paljon se kestää kuormaa? No se on 300 kilopaskalia per neliö on tämä niin kuin normaali tuote. Ja sitten tosiaan niin kuin parhaimmat on 700 kilopaskalia eli per neliö. Joo. Eli siitä on, ja sitten niitä on vielä totta kai olennaista tämmöisen eristeen osalta on se, että miten se kestää sitä kuormaa. Eli nämä on totta kai testattu moneen kertaan, että nämä kestää semmoisen pitkäaikaisen, niin kuin mitataan pitkäaikainen viruma ja sitten lyhytaikainen siitä, että miten se eriste menettää sitä omaa niin kuin puristuskykyään. Ja siihen on aika tarkkaa laadun mittausta tehdään meillä, että ne uskalletaan luvata, että nämä myös nyt, kun vaikka 90 vuorokautta on kulunut, joka sinällään on lyhyt aika, että kun se eriste on valmistettu ja maan alle laitettu, että siinä on ne samat lujuudet sitten vielä, mitä on, kun se on tehtaalta ulos tullut. Mitäs vertailun vuoksi ihan, että mitä noi muissa vaikka normaalissa Styrox-eristyksessä on, koska itsekin olen ollut rakentamassa näitä kerrostaloja ja parkkihalleja, niin siis siellä ei ole mitään muuta kuin XPS. No käytännössä joo. Kyllä se niin kuin EPSI on enemmän niin kuin pientalorakentajien niin kuin käytössä, ja sitten kun tehdään niin kuin vaativampia rakennuksia, niin sitten toimitiloja, parkkihalleja tai muuta, niin kyllä poikkeuksetta nykypäivään on XPS-ristettä käytetään. EPSihan on siis, jos ei joku tiedä, niin tämä perinteinen Styroxiksi haukuttu ja mainittu, mikä ehkä tulee mieleen, miksi se on huonompi vaihtoehto sitten? No se on oikeastaan se lujuus on yksi niin kuin asia, että se on noin niin kuin 1/3 lujuudeltaan on niin kuin EPSin lujuus, ja sitten toinen on eristävyys, on aika lailla niin kuin samaa, mutta sitten se veden imu on ehkä se kaiken olennaisin niin kuin asia. Eli XPS imee huomattavasti vähemmän vettä niin kuin itteensä kuin sitten taas niin kuin EPS-eriste. Eli se on sitten olennaista sen jäätymisen kannalta. Ja sitten sen eristävyyden kannalta, että tietysti mikään eristehän ei toimi. On se sitten villaa tai muovia tai mikä tahansa, jos se kastuu, niin se ei enää ole hyvä. No mikään eristehän ei ole täysin niin kuin vettymätön, että kyllä tämäkin XPS-säkin imee itsensä vettä, mutta kaiken vähiten näistä muovipohjaisista eristeistä. Mut se on hyvä testata. Mä oon itsekin ollut työmaalla sitten pitänyt tehdä tämmöisiä, että en tiedä keneltä se käsky on tullut, mutta just se tuommoiseen vesiastiaan niin laittaa XPS-palanen ja painolla sinne
pohjaa, että sitten on tullut joku tyyppi, ketä on niinku punninnut sen siinä ennen kuin se on laitettu sinne astiaan ja sitten se on ollut kuukauden päivät siellä ja sitten se on punnittu, niin eipä ne niinku juurikaan muutu. Ja sitten vertailun vuoksi mä sitten halusin silloin iskeä sinne kanssa tyroksin palasen saman, niin oli ihan toista luokkaa lukemat. Että. Kyllä, joo, se on se veden imukyky ja tämmöinen sulamisjäätymiskäyttäytyminen on totta kai EPSissä sit heikompaa kuin XPS, kun välissä jäätyy ja sulaa ja jäätyy ja sulaa, niin se tavallaan vikasietoisuus on sitten XPS:ssä huomattavasti parempi. Joo, ja ilman, että lähtee niinku erikseen haukkumaan jotain rakennusmateriaalia, vähän niin kuin, että jokaisella on oma paikkansa, että niinku, mitä lähtee tekemään. Mutta sitten tästä vielä päästään tuohon piharakennuksiin takaisin sen verran, että nyt jos joku rakentaa ton 70 ja 140 ja 210 tyyppisesti sen, niin otetaan nyt esimerkkinä sille, että tuossa oli se, että rakentaa se koko alueen läpitte, mutta aika monesti nämä piharakennukset tulee vähän niin kuin pilareille tai vastaaville, niin onko niissä tapauksissa kanssa, että pitää vetää koko sen mökin niin kuin alueelta vai voiko siinä esimerkiksi sitten tehdä näiden pilareiden alle laittaa niin kuin levyt, että mikä niissä olisi semmoinen turvallisin tapa? Joo, no sanotaan, että pilareiden alta niin ottaa niihin sitten niinku riittävän etäisyyden, onko se riittävää sitten 1,20 metriä alueelle, että se jakaa sitä kuormaa, ettei se sitten niinku lähde niinku liikkumaan eikä routimaan, mutta sitten tullaan taas siihen, että jos se piharakennus on nyt se 34 eli 5 × 6 metriä, niin onko se sitten sen arvosta enää säästää sitä pikku keskilänttiä siinä olla laittamatta siihen eristettä, niin se on vähän semmoinen päätettävä sitten siinä kohdassa, kun rautakaupassa asioidaan, että mihin se raha laitetaan, laitetaanko hienoihin lasioviin, jotka sitten aukeaa niin kuin hienosti. Ja siihen aukeamatta sitten, kun on routa. Routa laittaa sen lasin killille ja se ovi ei aukeakaan. Sanotaan, että sinällään perustaminen on se, missä voidaan tehdä isoja virheitä, joiden korjaaminen on hankalaa jälkikäteen. Ja sitten tavallaan kustannus kuitenkin on hyvin pieni. Joo, ja sitten me kanssa aika paljon tehdään näitä lasiterassipystytyksiä. Niin jos ei me olla tehty sitä pohjaa, niin mulla lukee aina niissä tarjouksissa, että emme ota maaperästä mitään niin kuin vastuuta ja mahdolliset elämisestä johtuvat niin kuin, terassin korjaukset tai lasien säädöt tehdään tuntityönä. Kyllä. Niin kuin jälkeenpäin jonkin verran niitä on joutunut käydäkin sitten säätämässä ja yleensä se ainut korjaustapa on sitten purkaa terassia ja laittaa sinne tunkkia väliin ja nostaa ylöspäin ja palikkaa sinne taas ja sitten taas se parin vuoden päästä sitten sama prosessi alkaa uudestaan, mutta ei kukaan lähde maksamaan sitä, että jälkeenpäin vedetään terassia auki ja ruvetaan sitä eristämään. Hyvä. Alkaako meillä routa olemaan siinä niin paketissa? Mistä voi löytää tästä, kun sä sanoit, että näitä taulukoita on myöskin olemassa, niin mistä pääsee katsomaan näitä taulukoita tai ylipäätään löytää tästä routaeristämisestä lisää tietoa niille, ketä haluaa tutustua? No hyvä on totta kai mennä meidän kotisivulle, eli finform.fi. Siellä löytyy, on valmiit mitoitustaulukot. Toki ne on tehty nyt sitten vähän niin kuin insinööritieteellä ja muuta, mutta siellä on myös yksinkertaisia tällaisia mitoitustaulukoita niin kuin maantieteellisesti ja toki löytyy vielä meidän kotisivulta sitten tämmöisiä routawebinaareja, jos haluatte vielä erikseen kuunnella, että mitä on esitelty tutkimustietoa ja muuta vielä niin kuin numeron puolissa, että ne on kaikki siellä vapaasti kaikkea niin kuin kuunneltavissa, että sieltä löytyy vielä lisätietoa. Loistavaa. Hyvä. Näin me olemme jälleen viisaampia rakentajia myöskin toivottavasti siellä ruutujen toisella puolella ja korvakuulokkeiden toisella puolella. Jos tykkäsitte jaksosta, niin kommentoikaa, tykätkää ja muistakaa seurata meitä ja jakakaa ja huutakaa toreilla Raksapodia, niin kaikki kuulee. Tässä vaiheessa aika kiittää Jaria vierailusta. Kiitoksia. Kiitoksia, oli mukava tulla. Ja mehän sitten näemme taas ensi viikolla. Ensi viikkoa. Samaro. Raksapodi.